Moikka! Mä oon Riikka ja sä oot tullut katsoa mun neulekanavaa. Tää on nimeltään palasia arjestamme. Ja mä esittelen täällä mun neulejuttuja. Yleensä ne on valmiita keskeeräisiä neuletöitä. Tervetuloa hetkeksi tänne mun videon pariin. Meillä on edelleen jatkunut sairastelut ja mulla onkin nyt ollut taas sitten vähän enemmän neuleaikaa, entä yleensä ois kun oisin töissä. Joten mulla on yksi valmistyö tässä ja sitten on yksi keskeeräinen, joka sekin on edistynyt hyvin. Ja eka voitaisiin ottaa tämä valmis, jossa oli tämä Eldurianssin lanka. Eli tämä oli tämä joulusikermä. Eli tämä oli siis semmoinen joulukalenterilanka. Että tässä on 24 eri väriraita. Ja tämä on tämmöistä ohutta fingeringin vahvasta sukkalankaa, eli reilu 400 metriä osaa grammassa. Ja mä oon aiemmin neulunut tästä nämä pinkit sukat. Eli nämä mä neuloin jouluaikaa sille, että neuloin aina yhden raijan päivässä. Ja näissä on sitten kädessä, kantapäässä ja tuossa varren joustimessa tämä pinkkilanka, joka kuuluu tuohon settiin. Ja sitten mä ajattelin, että mä neulon siitä vielä toiset sukat ja otan jonkun eri värin siihen kaveriksi. Ja nyt nämä sukat on täällä valmiina ja näissä on täällä tämmöistä sinistä lankaa. Tämä on ihan perus villasukka lankaa, eli siinä on villaa ja vahviketta. Ja tämä raitalanka oli tosiaan merinoa ja vahviketta. Mulla on ollut 2,25 mm puikot näissä ja mä oon aloittanut nää tältä kärestä. Ja mä olin tässä punaisessa neulomassa viimeksi, kun mä näytin niitä. Eli mä oon neulonut nyt nämä sitten valmiiksi. Näissä on tämmönen tiimalasi kantapää. Sitten mä oon tehnyt siinä muutaman lisäyksen ennen kantapäätä ja sitten kaventanut ne pois. Eli lisännyt niin kuin 3 silmukkaa puolella, eli yhteensä 6 ja sitten kaventanut ne pois. Sitten täällä on yksi oikein kiertä ja yksi nori joustinta. Ja mä otin nyt tähän nämä molemmat sukat siksi, että näette sen eron, että miten vaikuttaa tuo, kun on erivärinen tuo tehosten väri. Eli kun tämä on tämä sininen näissä uudemmissa sukissa, niin se korostaa näitä sinisiä ja vihreitä raitoja. Ja sitten tämä punainen korostaa taas tämmöisiä puna-oransseja raitoja. Ja ne on tosiaan mun jalkaan sopivat, eli kolmikutoset ja aloitettu kädestä. Näissä on 60 silmukkaa. Ja nämä painaa semmoinen 50-60 grammaa. Eli parisenkymmentä grammaa riittää tätä tehosten väriä. Ja mulla on ollut nämä monena päivänä viikossa, aina käytössä nämä aiemmat sukat. Ja vähän on huomannut, että näissä alkaa näkyä jo käyttö. Meri on semmoista aika pehmeä lankaa, niin tahtoo nousta tähän näitä nyppiä. En ole mitenkään näitä vielä huoltanut, enkä näitä pessy, joten aika siistit nämä mun mielestä on. Eli mä sain neulottua siitä joulukalenterilangasta nyt 2 sukkaparia. Eli siinä toistui tosiaan 4 kertaa tämä väriraportti. Eli sai tehtyä joko pitkät sukat tai sitten tälle, että sai tehtyä lyhyet ja 2 paria niitä. Ja ihan tarkoituksella tekin sille, että aloitin nämä samalla värillä täältä kädestä, niin nämä on muuten siis samanlaiset, mutta tuo tehosteväri on erilainen. Ja eka mä ajattelin, että mä olisin halunnut tähänkin tehosteväriksi jotakin merinoa, mutta sitten löysin tuommoisen alle 20 gramma jämään villalankaa, niin ajattelin, että villasukkalanka on kans ihan hyvä. Se voi olla, että käytössä se on jopa parempi, että se on vähän tuommoista napakampaa, niin kuin ei niin pehmiä lankaa, entä tuo raitalanka. Eli molemmat on aloitettu kädestä, 2,25 mm puikolla neulottu ja 60 silmukalla. Tiimalasi kantapää ja sitä kantapäätä ennen on lisätty muutaman kerran silmukoita ja sitten on kavennettu sitä pois. Ja tosi kiva oli, että sain nyt heti käyttöön sen koko langan. Ja punaistakkaa ei jäänyt ihan hirveänä eikä sinistä, niin oikeastaan on kaikki nämä langat nyt käyttänyt näihin sukkiin. Ja ihan varmasti ostan kyllä vastakin näitä, jotta on tämmöisiä raitajoulukalentereita. Jotenkin se on kiva, että sulla ei tuu niin kuin hirveän paljon sitä lankaa, mutta saat sitten kuitenkin neulottua joulun aikana jotakin semmoista jouluodotusneuletta. Tykkäsin kyllä tästä. Mä mieheltä sain tämän lahjaksi ja tää oli kyllä aivan ihana projekti niin ennen joulua kuin nyt tammikuussakin vielä. Eli tämä oli siis Eldurianssin lanka. Näitä on olemassa ulkomaisilla värjäreilläkin näitä tämmöisiä joulukalenterilankoja. Mä en ole niihin sen enempää tutustunut, että tää oli eka kerta, kun mä tuommoista neuloja
tuntuu, että tuosta voisi tulla semmoinen kiva perinnekin, että ne olisi aina jouluaikaan tuommoiset joku joulukalenterisukat. Sitten mulla on mukana tämmöinen harmaa pussukka. Ja täältä löytyy se mun keskeeräinen, eli tämä on kalliopipo. Ja näytinkin viimeksi tätä lankaa, että tää on tämmöistä malaprikon soklankaa. Ja mä sitten sanoin, että mulla on mennyt siitä hukkaan, tai siinä ei ole ollutkaan sitä värilappua. Mutta sitten täältä löytyy tämmönen ihan pieni sininen lappu. Eli mulla oli tipahtanut se täältä välistä. Ja tässä erillisessä lapussa tosiaan lukee tuo väri. Ja mähän sanoin silloin, että tämä voisi olla joku semmoinen helmeharmaa tai hopeaharmaa, niin aika hyvin kyllä kuvasi, että olin niin kuin oikeassa tuon värisuhteen. Eli tässä on siis tuommoinen 400 metriä saasakramosa ja tämä on tämmöistä superuas merinovillaa. Ja mä oon nyt tekemässä tästä langasta tosiaan sitä kalliopipua, joka on Leeni Hoimelan malli. Ja mä oon ottanut se siitä Urban Knit-kirjasta, sen pivo-ohoje. Ja teen tätä tosiaan itselle. Ja tää on aika semmoista puuduttavaa, neulottavaa, mutta tosi hyvällä mallilla mulla tää nyt on. Eli tässä on siis koko ajan tätä niin kuin oikean neulultaan takareunasta ja sitten normaali nurjasilmukka. Ja sitten se vaan käännetään tuo tyytyosa ton niin kuin taitteen jälkeen. Ja eilen meillä oli Oulussa neuletreffit. Mä siis järkkään Oulussa neuletreffejä. Me ollaan oltu eri kahviloissa. Ja nyt ne on niin kuin tammikuusta tuonne kesään asti 3 viikon väliin. Jos sua kiinnostaa ne enemmän, niin Instassa mä yleensä ilmoittelen niistä. Eli palasia arjistamme nimellä löytyy sieltäkin. Mutta olin siis eilen neulomassa. Ja mä neuloin vaan tätä siellä semmoisen suunnilleen 5 tuntia. 4-5 tuntia, niin laitoin merkin tohon, kun aloitin. Eli ton verran sain neuluttua neuletreffien aikana. Eli aika hiasta neulottavaa tämä on, mutta tästä ei kuitenkaan puutu enää kuin vähän matkaa ja sitten tulee ne kavennukset. Olikin puhetta siellä, että tämä on tämmöistä puuduttavaa, tylsää, neulottavaa, mutta tolleen kun ottaa jonnekin tapahtumaan sen mukaan, niin tulee edistettyä. Ja tässä tulee tosi hyvä pipo, ihana peruskäyttöpipo, niin kiva kuitenkin, että tämä edistyy näinkin hyvin. Eli yhden päivän neuletreffejä aikana sain tosiaan ton verran neulottua. Niin ei tämä olisi enää kuin joku arkipäivä, kun on lasten kanssa kotona tai sitten viikonloppuna, niin neulois, niin tämä tulisi valmiiksi. Eli mulla on tässä tosi tämmöiset ohuet puikot, noin 2,25 mm puikot. Ja teen sitä aikuisten kokoa, sitä ohjeessa, että siinä on 2 kokoa. Ja tässä tulee kyllä ihana. Ja jotenkin mulla on vähän ollut ehkä semmoinen neuleähky tai semmoinen neulejumi, että ei oikein innosta neulua tai ei tiedä mitä neuloisi, haluaisi neulua niin kuin tarpeeseen. Niin tämä on kyllä siitä hyvä, että tämä tulee varmasti tarpeeseen eikä tarvitse miettiä, että mitä tässä tehdään. Ja voisinkin vähän enemmän puhua siitä mun neulejumista. Eli mulla on nyt oikeastaan koko tämän vuoden tuntunut jotenkin silleen työläältä neulua tai jotenkin tuntuu, että ei haluaisi neulua semmoista turhaa. Mä oon aika paljon neulunut sitten niitä vauvalahoja, kun mä tiedän, että ne menee käyttöön. Ja sitten itselle on neulunut pipoja. Eli on neulunut tämän pipo, joka mulla on päässä. Tästä puhuinkin viime videossa enemmän, eli jos kiinnostaa, niin käypä katsoa sieltä. Ja nyt sitten neulo itselle taas jotain pipua. Eli jotenkin tuntuu siltä, että mä en haluaisi neulua mitään turhaa. Tai että semmoista, joka ei tule käyttöön. Tai sitten ei halua aloittaa jotenkin isoja projekteja, kun epäilee, että onko se lanka, väri tai se malli jotenkin, onko ne tarpeeksi hyvät. Mulla on välillä aiemminkin ollut tämmöistä ja se on sitten mennyt ohi yleensä, kun on löytynyt joku innostava projekti. Ja mä uskon, että nytkin tämä menee sitten ohi, kun löytyy vaan semmoinen joku innostava projekti. Mutta tällä hetkellä mä oon koittanut taltuttaa tätä jumia sillä, että mä neulon näitä pieniä töitä ja sitten semmoisia, että mä kuitenkin saan työpäivien ja lääkeenkin illalla aina edistystä niihin, niin näkee sitten, että niin kuin saa neulottua, mutta se ei ole kuitenkaan semmoista, että niin kuin neuloisi mitään turhaa tai että olisi niin kuin pakko neuloa. Että jotenkin haluaisin pitää sen neuleinno kuitenkin yllä. Haluaisinkin kysyä teiltä, että onko teillä välillä tämmöistä neulejumia tai ähköä tai tämmöistä, että ei tiedä mitä neuloisi, mikä olisi semmoista järkevää tai että tuntuu, että mikä ei onnistu tai jotenkin lanka ja malli ei kohtaa tai että siinä olisi jotakin semmoisia ongelmia. Jättäkääpä tuohon videoon alle kommenttia.
eilen neuletreffeillä puhuinkin sitten, että voisi olla kiva, että jos neuloisi jotakin sisustuksen liittyä, vaikka tyynyn päälle tai jotakin muuta niitä vaatteita, niin jos se jotenkin sitten ilahuttaisi ja toisi takaisin sitä neuleintua. Mä en kuitenkaan halua, että tämä on mitään semmoista pakkoa, mutta mä tykkään neulomisesta ja mä tarvitsen kuitenkin sitä mun arjessa joka päivä, että mä neulon, niin mä kyllä varmasti neuloja kuvaan teille, mutta vähän on nyt ollut tässä tammikuussa semmoinen jumitus päällä. Mutta tässä oli mun valmistyö ja keskeeräinen työ. Ja jos sun tosiaan kiinnostaa enemmän tää pipo, niin käy katsoa se viime video, että miten mä oon tämän pipon neulonut. Tää on ollut kyllä tosi kiva. Tää on melko lämmin, mutta sitten kun ei touhua hirveänä vaikka lumihommia, niin tää on kyllä ihan joka päivä sitä käytössä tää pipo. Kiitos kun olit siellä ja jätä tosiaan tuohon alle kommenttia. Tätä kanavaa saa tilata, jos et ole jo tilannut. Sinne on tullutkin tasaisesti uusia tilaajia. Kiitos teille kaikille. Ja sitten jos sua kiinnostaa seurata mua Instassa, niin sielläkin on palasia arjastimen nimellä. Siellä välillä julkaisen enemmän ja välillä vähemmän, mutta siellä ilmoitan tosiaan niistä Oulu neuletreffeistä. Ne on tosiaan tämän kuun lopussa seuraavaan kerran. Eli jos sua kiinnostaa neuleseura Oulussa ja ihan sama, minkä tasoinen neuloja sä oot, minkä ikäinen, niin tuuha ehdottomasti neuloa yhdessä sinne meidän kanssa. Meillä on siellä tosi mukavaa porukkaa. Aika paljon vaihtelee, että ketä siellä on, mutta tosi mukavaa porukkaa on kyllä aina ollut ja mukavasti aina aika rientää siellä muiden seurassa neuloissa. Ihanaa helmikuuta ja toivottavasti nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Siihen asti, moi moi!